siis mä oon saanut itku silmässä näitä lukea. Tuntuu niin hassulta, että niinku mun pienet hassut sadut auttaa niin monia, niin mä en mä tiedä. Nämä sadut olleet huippuja päiväkodin nukkarissa. Ihanaa, koska sieltä idea niihin on syntynytkin. Rauhallisia unisatuja, jotka turvallisia kaikenikäisille. Tähän voi luottaa ja vanhemman ei tarvitse kuunnella näin satua etukäteen. Rakastuin täysin, vihdoin rauhallinen, tasainen äänenpaino, volyymi sopiva YMS. Käytän tosi paljon aikaa, että nämä asiat toimii näissä saduissa, niin se, että se välittyy niistä, niin on ihan huippu. Mahtava, lapsen nukutukset on helpottuneet enemmän kuin olisin ikinä ajatellut ensi kertaa Instatiliä selatessani. Itseä hitaat ja rauhalliset sadut häiritsi alkuun. Nyt olen tottunut ja pidän kovasti. Auttaa omaa lastani nukahtamaan. Uniongelmainen, niin sen takia en lopettanut heti satujen kuuntelua. Muuten varmaan olisin. Onneksi en lopettanut. Mun mielestä oli niin ihana palaute, koska siis nämä sadut on tosi hitaita. Ja nämä on tehty tosi niin kuin lapsilähtöisesti ja sen mukaan, että mitä mä oon itse oppinut varhaiskasvatuksessa, kun mä vuosia niitä pieniä lapsia nukutin. Ja vielä kun sulla on samassa huoneessa monta lasta, niin kaikki varhaiskasvattajat tietää ja suurperheiden vanhemmat, se ei ole ihan yksinkertainen niin kuin sormia napsauttamalla juttu, että miten sä saat sen huoneen rauhoitettua ja lapset, jos ei nyt nukahtamaan, niin rauhoittumaan. Ja siitä se satujen idea lähtikin, että miten mä voisin sillä äänimaailmalla tukea sitä. Ja sen takia nämä sadut on tosi hitaita ja musta on ihanaa, että tämä vanhempi on jatkanut kuitenkin kuuntelemista ja sitä testailua ja todennut sen toimivaksi. Hän on laittanut vielä sitten tänne toiseen laatikkoon, että pidän erittäin paljon, rauhoittava musiikki on ihana saduissa ja toivottavasti on aina kaikissa saduissa. Ihana rauhallinen kerronta, mahtava idea tämä satuluku. Oma unihäiriöinen lapsi nukahtaa alta 10 minuutissa näillä. Tuntuu niin hyvältä kuulla, että sinne on saatu apu. Pikkukettu-satu oli tosi unettava ja hyvä lapsilleni. Ja pikkukettu onkin ylivoimaisesti kaikista mun saduista kuunnelluin satu ollut aina. Ihana kun jaksat tehdä näitä ihania satuja. Kiitos. Ja jaksan todellakin. Mä oon semmonen, että mä innostun herkästi jostain, mutta sit mä myös kyllästyn tosi nopeasti. Mutta tähän mä en oo kyllästynyt. Tätä mä oon kohta 3 vuotta tehnyt, tai nyt 2,5 vuotta, ja mä en oo vieläkään kyllästynyt tähän. Että kyllä satuja tulee jatkossakin varmasti.